Jeremien kirjan 18. luvussa on kuva Saven valajasta ja työpajassansa ja tässä on tällainen teksti ja kestä kolme ja neljä. Minä menin Saven valajan työpajaan, jossa hän parhaillaan työskenteli pyöränsä ääressä. Jos valmistuvassa oleva astia meni pilalle hänen käsissään, hän muoto oli samasta Savesta uuden sellaisen kuin halusi. Tämä kuva Savenvalajasta oli tietenkin lähi ihmisille tuttu, kun jokainen astia tehtiin tällä tavalla dreijalla pyörittämällä pehmeästä savesta niin, että siinä saven valajan ajatus käden käsiensä kautta siirtyi siihen astiaan ja tuli sellainen kuin hän halusi, sellainen kuin hän halusi. Mutta tämä on sanottu alkuperäisessä asiayhteydessään Israelille. Aivan selvästi se raamatun kohta kertoo jatkossa, että Kysy on, kyse on Israelin kansasta. Jumala siis voi Israelin kansalle tehdä niin kuin hän haluaa, ja Jumala sallii sille vastoinkäymisiä, mutta Jumala palauttaa sen aina yhteyteensä. Mutta voiko se olla myöskin meille sanottu? Tämähän on aika monen raamatun lukijan kysymys. Voiko sellainen sana, joka on sanottu Israelille, voiko sen soveltaa tämän päivän kristityille. Tähän ehkä paras vastaus Raamatun sanoissa voisi olla ensimmäisestä Pietarin kirjeessä, sen toisessa luvussa jakeet 9 ja 10, luen siitä osan. Se on sanottu ei-juutalaisille siis. Meille, niin sanotuille pakana kristityille te olette valittu suku, kuninkaallinen papisto, pyhä heimo, Jumalan oma kansa. Ja sitten sanotaan, ennen te ette olleet kansa, mutta niin nyt te olette Jumalan kansa. Siis äh, kristityt ovat uuden liiton Jumalan kansa ja niinpä me voimme ottaa nämä sanat niin kuin kaikki muutkin Israelille sanotut sanat itsellemme uuden liiton. Kans. Tässä kuvassa siis sanoma on se, että Astia saattaa mennä pilalle. Savenvalajan käsissä siis voi tulla epäonnistuminen. Mutta silloin on hyvä muistaa, että se pilalle meno tapahtuu hänen käsissään, jos ajattelemme omaa elämäämme ja meidän elämämme haaksirikkoja, vastoinkäymisiä ja vaikeuksia. Niin ne tuntuvat pilalle menolta, ja näyttää siltä, että tämä ei ole enää korjattavissa, mutta muista silloin, että hänen käsissään pilallemeno ei ole koskaan lopullinen katastrofi. Sitä paitsi hän muotoilee samasta savesta uuden. Jumala tahtoo luoda uutta niin, että joskus sen katastrofin tarkoitus on se, että jotakin uutta tehdään ja Jumala nimenomaan luo uutta niin, että tänäänkin hän haluaa antaa meille syntimme anteeksi ja antaa meille uudelleen alkamisen mahdollisuuden. Ja siinä varassa me voimme tänään jatkaa eteenpäin.